No niin. Hyvää lauantaihtoota siellä ja täällä. Muukalaisten saapuminen luoksenne loppuu tällä illalta tähän, sillä vieraanahan ovat, kuten varmasti huomasitte tänä iltana, Katri Helena, Kirka, Reijo Taipale ja Esa Saario ja sitten Lenita Airisto. Näette haastattelun, joka alun perin piti lähettää viime syyskuussa. Tänään näette tämän haastattelun alkuperäisessä muodossaan sekä siihen liittyvän jatkokeskustelun. Ja sitten makeisiin tunnelmiin